sosiaalisen median puolella niin muutamia tota kyselyitä teki, että voisi nyt ottaa videota alkaa tekemään tuota puuajosta. Pitkään vuosia miettinyt ja ei koskaan saa aikaiseksi tehtyä. Materiaalia kyllä on julumasti vuosien varrella kertynyt. Kovan noista videoista ja kuvista niin yhden koko illan elokuvan tekisi. Tietokoneella varmaan. 20 000 elokuvaa. Jos tuota, Planssin lopetus. Hommat siellä on tuota, viimeiset sellupuut on tuota, mettässä vielä äsken vein tuohon sahan pihalle niin puoli nippua pikkutukkia ja 2,5 nippua oli 6 tukkia ne menee tuonne tuo alemmas sitten luuleon kuppeille. Luntahan täällä on ihan tarpeeksi asti. Niin paljon, että ei ole tuota aaramieskään kerennyt auraamaan täällä. Varmaan on taas viikon lumeet on tuota tiellä. Täällä on vähän se huonolla kantti, millä nämä tiehoijat, nämä pienemmät. Tuota. Tämä ei ole semmoinen vanha asfaltti. Tie, sitä on runko löysänyt jo aikaa sitten, että tämä on kesällä ihan korva päällä, niin 50 ai sen verran kallistelee ja hyppy ja ne nyt tuota peruskorjaa tämä. No niin, lähdetään saapumaan peliin paikoille talvitiin. Parantui, kun sitä satoi tuota uutta lunta ja se vähän polkeutui tähän. Pystyy ajamaan vähän tuota reilummin. Se oli aikaisemmin niin tyhjällä autolla, niin ihan kakkosella saa ajaa. Tuntuu, että se tuota purkautuu käsiin koko laitos. Sehän tuota alkaa olla pinoja ja näköisellä. Tässä oli tota koivut ja no kuivajaiset niin piti jättää tänne mettään. Ilmeisesti ottaisiko tuo maanomistaja niitelle polttopuuksissa. Tuntuu olevan tänä päivänä pienempiä määriä kuin on noita koivuja ja tuommoiset, että niin isännät ottaa itselleen sen. Kaikki nyt älyä tai ymmärtää, että tuota, näillä energiahinnoilla niin se on hyvin kerätä polttopuita talteen. Tätä tulee kuin 2 nippua nytten tuota havukuittua parmassaa, niin kuin täällä sanotaan. Ja minä otan ne kyytiin ja ajelen takaisin tuohon sahalle ja siitä täältä sitten noita raakitukkia. Ei muuta kuin kohti Kaaliksia. Kääntöpaikka, niin vois melkein tuossa on hyvä topata. Vähän näyttää tuota, minkälailla vanhuksella sitä tuota touhutaan. Semmoinen pienimuotoinen kalustoesittely. Siinähän se on vanhus koko komeudessa. R520 Scania 2016 vuosimallia juhlavuoden malle. R50.
akseliperä täliinveto. Irrotettavat lokaasuojat. Tuollainen konsoliteline. Saa irti. Nosturi on 10-88 tuplajatkolla oleva jonssi ja siinä on Ulsberin sähköohjaus ja lepaston lämmitys. Kardi. Oikein mukava nosturikäyttäjä. Siihen on kaukosääjin, se on tuolla sivulaatikossa, niin ei tarvitse tuota kiipeillä hyttään kun nosturia nostaa tehtaalla ylös, saa hyvin maasta käsin, niin aijaa. Pellaa ihan täysin kaikki liikkeet, voiko kuorman tehdä kaukosäätimelle. Autossa on Lakso LX90 panko sisäisillä kiristimillä ja kärry on Puuden Släpin, onkohan se 2012, kun se oli uusimman, niin mitenhän se on. Tämä koko yhdistelmä tullut käytettynä meille vuosi sitten. Entinen omistaja on telittänyt sen. 5-akselinen täysin ilman jousitettu, niin koko yhdistelmä on täysin ilman jousitettu. Täysin ilman jousinen ykköspyräkärry XTA10 pankkoille. Oikein semmonen mukava paketti. En minä tiedä mitään muuta. Jos lähtis kokkelemaan sitä kuorman tekkoa, jolla se tuo ilmata. Niin. Jos tämä YouTubeen asti menee tämä video. Kommenteillahan sitä voi kysyä mitä mieleen juolahtaa. Vehkeistä ja yleensäkin puuajosta. Ja meillä jokaisella on omat mielipiteet, niin. Tää nyt muisti aikana sanoa, että mitä itse tässä höpötän näillä videolla, niin ne on ihan minun omia mielipiteitä ja ne ei millään lailla liity työnantajaan eikä mehtäyhtiön, kenen ajossa ollaan. Semmonen vapautuslause sanotaan tähän väliin. No joo, hokkeillaanpa siitä. Ilmat on vähäis. Sopiva pino tässä, kun tässä ei ole tunnistetietoja, kun meillä noissa puissa on leimat, niin tiedetään mitä puita ne on, niin eikä niitä näytellä ulkopuolelle vaikka ei niistä kyllä niinkö kellekään on niinkö mitään hyötyä eikä iloa niistä. Meillä tiedossa mitä ne tarkoittaa, kun ne on. Mutta siitä ei sen enempää. Tiedetään nyt tälle anonyyminä niin sanotusti tämä homma. Yeah, we
makia keli, niin mukava ovi auki lastaille tulee raitista itse. Voimme laave. Ovi kiinni täällä kopissa on. Oh, vaimolle on lyhyttä tuossa. Sattu sinun laitto. Minä oli lyhyttä. Tästä ihan päähän asti tasata. Ei muuten tolokolla pysy. Etureunasta alemmasta. Tästä keräilemään tästä tällä tienvarista, tässä oli vähän pienempiä kasoja. Kuvataan nyt tämä pätkä tähän kuitenkin. Meilläkö täällä on kokeilla hankalena lähteä tuota ohjapuita tänne. Muutaman metrin välein kokeilla tuosta, jos siinä sattuisi joku kapula olemaan. Mielenkiintoinen mutkapaikka, kärry ja hyvä hankala asettu.
Faijalla etunipulla aijassa, niin on alkanut kuikertelee tuon kärrystä, niin ei se. Ääni on tuolla nopulta, mä en näe. Kärrystä poispäin, niin se ei osu mihinkään alle ajosuojille. Hyvin se puuttuu ja sitten jotta muuta alas tekemään, niin mikä sillä on, kun ei pyhytty. Tällä takia taempi tolopannukka on niin sanotusti varattu, että siellä on jo puu, niin se ei tätä takapäästä halunnut pysyä. Mä en oteta vastaan. Mitä oli kaatutu toinen? Monesti on tuolla pino- ja umpilumen rajassa, niin sinne saattaa olla, että se on jäänyt puita. No niin, sieltähän löytyy. Se toiskuttaa tuohon pinon kuppaille tuli. Lumeen, niin ne peittyy noin yksittäiset puut sitten. Niin, otetaanko siitä koukkaa? Ei, minkä leikon lähtee.
Sen näköinen paketti siitä tuli, kun pyyhkäs. Piti haastatella mettäomistajaa, tuli siihen kelekalla. Parikymmentä minuuttia vaihdettiin kuulumisia. Joo, siinäpä meni puhelimessa 2-3 tuntia. Paljon on ollut rääpyä ottaa vilimiä. Tässä ollaan kotimatkalla. Korpilompolon ja Övertornion väliin. Keli on mitään melko. -2 astetta on pakkasta. Tuossa laskeskeli, että kerkeskö vielä käydä purkamassa vaan minkä tekee. Huomenna oli tuota tukiajohommaa vähän sen. Niin on ollut hyvä, jos aamuksissa on tyhjäksi auton vai vaan. Saako toinen auto sitten hoittaa 2 kuormaa ja minä käyn yhden kerran viimeisessä, kun minä joudun aamulla tämän tyhjentämään. Tänään repellä yhteistyöllä tämä homma. On, keli on kyllä, ei voi parempi olla. En muista milloin olisi viimeksi näin mahtava keli ollut ajaa puita kyllä. Voin sanoa, että nauttii työnteosta tällä hetkellä entistä enemmän. Ei muua, josta koskaan voi olla tykkäämättä. Jotkut viisaat, eikä ne ole sanonut, että se on muua, johon on seksin jälkeen toiseksi parasta hommaa, mitä housut jalassa pystyy tekemään. En tiedä, pitää ennenkö paikkaansa. Sepä oli siinä se reissu. Hanskoja laitan tuohon vähän työkalulaatikkoon. Tämän näköinen laite se on tuo. Kaukosäi. Ihan vastaavanlainen kappale tavaranosturissakin on. Sen näköinen risukasaa sitä tulipotkia on vähän noita lumia pois. Se on kuitenkin pakkasella aamulla. Ne on sitten jäätynyt niin kivikovaksi, että eihän ne lähde ikinä pois ja siihen kertyy sitten lisää. Lisää vain lunta ja painaa, niin sen tietää sitten ne roikkuu. Nyt on näitä hanskat tuonne työkalulla. Sitähän aamuksi valot valaa. Semmonen törkykasa. Kyllä se vaan kerää lunta. Tuolla kun aijaa. Pääkallo paikalla ollaan. Tulee johtopaikka. Toissa kesänä alettiin rakentamaan hallia. Se oli toissa joulu. Pikkujouluttahan ne viettiin tässä jo. Vähän niinku tuparit siinä työporukallekin. Ja sitten oli noita timpureita siinä tietenkin, ketkä oli rakentamassa. Niin syöttiin ja vähän juotiin. Huomenta. Aurinko se taas jaksaa paistaa aamusta, vaan se kylmäkin.
18 näyttää olevan. Ja täällä on tuota tukit jo kyyvillä, mitä eilen mainosti, että pitää käydä viemässä. Käydään ne nakkaamassa ton toispuolijokke. Suomen pitää Kemmiin sahalle viedä. Ei päivääkään ilman tonnin vahinkoa. Oli tuota sahalle meni, niin huomasin, että tuo valopalakin rauta oli mennyt poikki. Piti panna se tuota tuolle virallisesti remmille, että se pysyy tuossa. Aika hyvin tämä tässä kyllä on sillä, että ei se tuosta lähtenyt mihinkään. No, pitää alkaa tuota irrottelemaan rauvat ja puhistaa lumia vähän. Hitsaamaan. Eihän se kuulemma kuin heittäytyä hitsariksi. No niin, siinäpä tuota alkaisi olla lamppu paikalla. Tuota, sisähän täällä vähän tuossa runkopalakkia repii, niin piti molemmin puolista kolovata. Semmonen.